Arvoisa puhemies! Kokoomus haluaa, että metsäpolitiikka on kansallisissa käsissä. Kokoomus haluaa tehdä töitä luonnon monimuotoisuuden puolesta. Ja kokoomus haluaa, että Suomi tekee vahvaa, oikea-aikaista EU-vaikuttamistyötä. Nyt on tosiasia se, että hallituksella ei ole ollut kantaa tähän kansallisesti erittäin tärkeään asiaan. Eikä ole vieläkään, kun olemme kuunnelleet muun muassa hallitusryhmäpuheenvuorot. Toinen asia on se, että hallitus laiminlöi vaikuttamisen silloin, kun olisi ollut ennakkovaikuttamisen paikka. 12 viikkoa tämä asia oli levällä hallituksen pöydällä, silloin kun olisi pitänyt vaikuttaa. Mutta arvoisa pääministeri, te vastauksessanne vyörytitte syyt epäonnistuneesta EU-vaikuttamisesta eduskunnalle. Minusta se on käsittämätöntä. Tämä on yksiselitteisesti hallituksen vastuulla EU-vaikuttamistyö, EU-politiikka, eduskunnan antamien linjojen mukaisesti, ja pääministeri vastaa siitä. Kanta on ollut auki 12 viikkoa. Viime keväästä tätä on valmisteltu tätä esitystä. Kiitoksia. Ja lopputulema on se, että se maksaa Suomelle 1 miljardin ja Saksalle 150 miljoonaa. Ei muuta. Arvoisa puhemies, sen minä olen mielestäni vastuuta eduskunnalle täällä sysännyt. Olen todennut vain sen, että eduskunnan suuri valiokunta yhdessä valtioneuvoston kanssa vastaa Suomen EU-kantojen muodostamisesta, ja suuri valiokunta on kantansa muodostamassa, ja aivan kuten omassa puheenvuorossani tuossa aluksi totesin, se kanta on se, mitä me edustamme. Kaikissa ministerineuvostoissa, myös Eurooppa-neuvostossa, se kanta, jonka me yhdessä täällä muodostamme. Se, minkä nostin esille, oli tämä toissijaisuushuomautus, ja ihmettelen sitä, että kun valtioneuvosto ei ole siis omassa kannassaan katsonut, että tässä olisi villoja tälle toissijaisuushuomautukselle. Totta kai eduskunta olisi voinut silti tämän nostaa esille, ja te täällä tätä peräänkulutatte, mutta tekään ette ole ilmeisesti nähneet tälle villoja, koska yksikään kansanedustaja ei ole nostanut tätä asiaa esille suuressa valiokunnassa, pyytänyt tätä toissijaisuusasian käsittelyä, ja tätä olen ihmetellyt. Jos se on teistä merkittävä, miksi te ette nostaneet sitä esille?